Moikka katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan uutta videota. Sanotaanko näin, että tää päivä muuttui pikkasen siitä, mitä se alun perin piti olla. Mä heräsin siinä 7.30 ja vedin mun perusaamujoogat. Joo, mä nykyään joogaan joka aamu ja se on auttanut tosi paljon mun vetreyteen ja mielen tilaan, joten suosittelen kaikille joogaa. Mä oon tehnyt joka aamu tän saman 10 minuutin morning yoga full body stretch. Tässä on aika hurjiakin liikkeitä, mutta te pystytte siihen. Niin, sitten joogan jälkeen mä vedin aamupala ja tulin tähän tietokoneen äärelle. Aloin suunnittelemaan uutta Roni Back Showta. Oikeastaan tässä löytyykin skripti seuraavalle Roni Back Show -videolle, mutta sit mun tietoisuuteen tuli jotain, joka vähän niinku muutti suunnitelmia. Nimittäin mä sain tämmösen viestin, että hei Roni, onneksi olkoon! Tarjouksesi kohteesta on hyväksytty. Palaan jatkon suhteen asiaan vielä tänään. Eli mä hankin uuden asunnon. Mä oon muuttamassa uuteen asuntoon. Hurjaa! Sanotaanko näin, että hurjaa? Ootsä valmis muuttaa? Joo! Hyvä. Siellä on työhuone. On mun nytkin työhuone. Ei oo. Okei, tää ei varmaan sit oo. Okei. Siellä on kaunis keittiö. Sä oot kaunis. Mut se oli ihan sikahieno se keittiö oikeesti. Itse mä laitan sulle niin paljon ruokaa siellä. Mä en tiennytkään, että tässä on tämmönen sivuvaikutus tässä muutossa. Kokkivideoita tulossa! Ei oo. Ne, jotka seuraa mua IG:ssä ja katsoo mun IG-storeja, tietää, että tässä viimeisen parin viikon aikana mä oon käynyt muutaman kerran asuntoesittelyissä katsomassa vähän asuntoja sillä silmällä, että mitä mä oikeesti edes haluan. Haluanko mä muuttaa täältä pois, koska ei tässä asunnossa ole silleen mitään vikaa. Mulla on oma työhuone täällä, tuolla on olohuone, tuolla on keittiö, tossa on sänky, tuolla on kiva vessa, tossa on parveke, tossa on kiva näkymä, tää on tosi kiva kämppä, haluanko mä muuttaa täältä pois. Milloinkohan mä edes muutin tänne asuntoon? Pitää mennä katsoa YouTubesta. On se kätevää, kun on laittanut YouTubeen kaikki elämänsä kokemukset, niin voi mennä aina katsomaan, että milloin ne oikein tapahtuu. Tutustu uuteen kirjastoon. En mä nyt. Selvä. Roni Back. Uusi asunto. Tää on varmaan se video. Kävin Slimmillin kotona. Mitähän Slimmillille oikein nykyään kuuluu? Se ei oo mun mielestä laittanut mitään someen pitkään aikaan. No joo, tää video julkaistiin 3.9.2017, eli siis vähän alle 1,5 vuotta sitten, jos osaan laskea oikein. Silloin mä muutin tänne semmosella ajatuksella, että mä tuun asumaan täällä noin 30-vuotiaaksi, että mä olin suunnitellut silleen, että sit kun mä hankin lapsen, niin sit kun se täyttää 1, niin mun pitää muuttaa, koska sen pitää saada oma huone. No, niin kuin tiedätte, mulla ei ole 1-vuotiaasta lasta, mä en oo sen takia muuttamassa. Että sanotaanko näin, että tää mun suunniteltu aikataulu pikkasen muuttui siitä, että mitä se alun perin oli. Mä tossa oikeastaan viime vuoden lopussa aloin pohtimaan, että olisi kiva muuttaa, ja itse asiassa semmonen tubettaja kautta räppäri nimeltä Arttu Lindeman kertoi mulle semmosen asuntosijoitusvinkin, jonka jälkeen mä olin silleen, että hetkonen, mähän voisin muuttaa vaikka saman tien. Että käytännössä, kiitos Arttu, sun takia mä oon muuttamassa. Mä juttelin vanhempien kanssa ja pankin kanssa, että miten olisi tämmönen, että mä muuttaisin, onko se mahdollista. Ja etenkin pankki oli silleen, että todellakin muuta ihmeessä, koska sit mä otan lainaa ja pankki saa siitä rahaa, että mä otan lainaa. Joten totta kai ne oli iloisia siitä, että mä oon muuttamassa taas. Joo, muuta vaan, kuulostaa erittäin hyvältä. Tarvit muuten varmaan asuntolainaa vai mitä? Ne oli just tolleen mulle. Mä en kuitenkaan yhtään osannut sanoa, että mitä mä haluan asunnolta. Haluanko mä asua kerrostalossa vai omakotitalossa vai rivitalossa vai missä mä haluan asua? Haluanko mä asua lähellä Helsingin keskustaa vai kaukana Helsingin keskustasta? No, en kyllä missään vaiheessa halunnut asua lähellä Helsingin keskustaa. Siellä on niin ruuhkasta ja ei hiljaisuutta, ei luontoa. Paljon kivempi asua vähän kauempana. Mä kattelin muutamaa omakotitaloa, joka olisi ollut vähän kauempana Helsingistä, tai no siis Helsingissä, mutta kuitenkin vähän kauempana, ja mietin, että kuinka siistii se olisi, että olisi vaikka oma piha, missä pystyisi kuvata videoita, ja muutenkin paljon enemmän tilaa kotona, koska mä kuitenkin suurimman osan ajastani oon kotona, niin onhan se kiva, että se on sitten iso paikka, missä sä oot. Mä katoin yhtä 204 kämppää, ja sit mä aloin pohtia, että jos Tattis ja minä muutetaan 204 kämppää, niin se olisi niin kuin 4 kertaa isompi kuin tämä, missä me nyt asutaan. Mihin me tarvitaan niin paljon tilaa? Ei mihinkään.
Muutenkin omakotitalossa on se ongelma, että jos porukka tietää, missä mä asun, ne voi tulla mun pihalle ja tehdä siellä jotain tyhmää, tai ne voi tulla mun kotiovelle ja koputtaa suoraan. Et loppujen lopuksi mä päätin, että mä en uskalla muuttaa omakotitaloon sen takia, että joku voi tulla mua häiritsemään siellä. Siis tähänkin asuntoon porukka on tullut tuohon mun kotiovelle, vaikka ensinnäkin tuossa ovessa on ovikoodi, ja toiseksi tuossa mun ovessa ei lue ees mun nimeä. Siinä ovessa ei lue back tai back, siinä lukee entisen omistajan sukunimi. Sen takia, ettei mulle tulisi häirintää. Ehkä pitäisi kuitenkin kysyä lupa siltä edelliseltä omistajalta, että kai se on ok, että mä käytän sen sukunimeä edelleenkin tuossa ovessa. No, pikkujuttuja, pikkujuttuja. Jossain vaiheessa mä suunnittelin, että mä ostaisin Espanjasta asunnon ja muuttaisin sinne tyyliin tammikuussa ja tulisin maaliskuussa takas. Mut ei vielä, katsotaan ehkä vuoden päästä, että jos muuttais Espanjaan kans. No Roni, minkä takia sä sitten muutat, jos tää nykyinenkin asunto on tosi kiva? Niin kuin mä sanoin, mä vietän suurimman osan ajastani ja elämästäni täällä kotona, joten ainakin mun mielestä mitä parempi on kämppä, sitä parempi on elämän laatu. Et onhan se kiva juttu, että asuu mahdollisimman kivassa paikassa. Ja siitä päästäänkin sopivasti suoraan siihen, että mihin asuntoon mä oikein muutan. Tässä on tää esite. No ihan kun mä oikeesti näyttäisin teille, että mihin mä muutan. Kuitenkin vaan tulisitte mun kotiovelle ja koputtaisitte, ja sit kun mä avaisin oven, niin heittäisitte mua jollain vanukkaalla. Hehe, hauska juttu! En mä kerro teille, missä mä asun, kun tekää ette kerro mulle, että missä te asutte. Älkää kommentoiko alas, missä asutte, mä en halua tietää. Mä voin kuitenkin lukea teille, että mitä tässä esitteessä oikein lukee. Kerrostalo kyseessä, löytyy parveke, WC, neliöitä 96, eli siis noin tuplasti isompi kuin tää nykyinen kämppä. Talo on rakennettu muutama vuosi sitten, mikä meinaa sitä, että sinne ei tule mitään jättimäisiä remontteja, kuten vaikka putkiremonttia tai julkisivuremonttia. Ne on kalliita ja ärsyttäviä ja kestää kauan. Se oli mulla yksi semmonen juttu, että mä en tule muuttamaan asuntoon, missä ne on tulossa lähivuosina. Näkymät, puistomaiset, pihalle. Näkyy oikeastaan suoraan parvekkeelta jalkapallokentälle, siis oh my god, kuinka goes. Sen kun mä näin, niin mä olin saman tien silleen, että okei, tänne mä muutan. Lattia, parketti, seinät maalattu. Tää oli tosi kiinnostava fakta. Tosiaan 3 huonetta, 1 makuuhuone, 1 työhuone ja sit iso olohuone, plus keittiö siinä olohuoneessa. Vessasta löytyy oma sauna. Ai että oikeesti, se oli mulle yksi semmonen juttu, että sit kun mä muutan, niin mä haluan muuttaa kämppään, missä on sauna. Koska talvella ei tunnu mikään paremmalta kuin se, kun on kylmä ja sä meet lämpimään saunaan. Ai että! Eipä tästä asunnosta oikein varmaan mitään muuta voi tällä hetkellä sanoa. Saatte nähdä sitten, kun mä muutan sinne. Jos muutan, kai tässä voi vielä jotain tapahtua, mikä purkaa tän, mutta tarjous on tehty ja se on hyväksytty, että olen muuttamassa 98,3% todennäköisyydellä. Tarkoitus tästä uudesta asunnosta olisi tehdä semmonen, että sinne olisi kiva pyytää kavereita kylään. Kyllä mä tännekin olen muutaman kerran pyytänyt, mutta etenkin toi olohuone on ihan karseen näköinen. Siellä on mun äitin ja iskän sohva, missä on niinku koira ja kissan raapasujälkiä. Ja siellä ei ole kunnollista valaistusta ja se vaan ei ole semmonen paikka, missä on kiva viettää aikaa. Niin, jos tästä asunnosta tekisi semmosen paikan, että sinne olisi kiva pyytää kavereita, niin se olisi kiva. Päällimmäiset fiilikset kuitenkin mulla on semmoset aika jännittyneet, koska tää meinaa nyt sitä, että mulla on 3 asuntoa omistuksessa, 1 missä mä asun ja 2 vuokrakämppää, eli siis tää asunto, missä mä nyt asun, menee vuokralle, ainakin toivottavasti. Että jos sua kiinnostaa 52 neliön kämppä, joka on tosi kiva, ja haluat tulla tänne vuokralle, mahtuu 2 tyyppiä, saa myös tuoda eläimiä, jos semmosia on, niin laittakaas viestiä, mulla olisi 1 asunto mahdollisesti tälleen tarjolla aika edullisesti. Mä en oo ihan varma, että laskeeko se vai nostaako se hintaa, että täällä on viimeksi asunut tubettaja Roni Buck. Tästä asunnosta löytyy Suomen kuuluisin vaatekaappi, jossa on liituseinä. Wow! Mä aion kyllä sanoa sille tulevalle vuokralaiselle, että jos se haluaa ottaa noin liituseinät pois, niin se on ihan fine. Mä laitoin noin tohon sen takia, että videot näyttäis vähän kivemmalta, ettei siinä olisi vaan vaatekaappi, mistä näkyy vaatteet läpi. Tosi kiva kämppä tää on, välillä yläkerran naapurit vaan soittaa pianoa, mikä on vähän ärsyttävää, mutta ei tässä mitään miinuksia muuten oo. Et joo, pitää kyllä vähän miettiä, että miten oikein rahaa käyttää seuraavan 1,5 vuoden aikana tai seuraavien vuosien aikana. Sanotaanko näin, että ei oo ihan mahdollista lähteä Dubaihin joka kuukausi, nimittäin herran jestas, mulla meni paljon rahaa sillä reissulla. Mä en viitti ees ajatella paljon mulla meni, mutta ei enää Dubai-reissuja, okei, Roni, muista. On mulla muuten suhteellisen säästäväinen elämäntyyli, joten ehkä mun ei tarvi hirveästi miettiä. Pikkasen muuten pitää siivotakin tätä kämppää, että tänne joku muuttaisi vuokralle.
No, tattis hoitaa, tai no oikeastaan se pakottaa mut tekemään sen, että mä loppujen lopuksi siivon kaiken, mut joo. Ei mulla varmaan mitään muuta oo teille sanottavaa tästä aiheesta. Halusin kuitenkin teille ensimmäisenä kertoa tästä. Mä en oo kellekään mun kaverillekaan vielä kertonut, että mä oon muuttamassa, mutta te nyt tiedätte ensimmäisenä. Huhhuh, jänniä aikoja. Saa nähdä mitä tapahtuu ja kiva on jakaa kaikki nämä kokemukset teidän kanssa. Juu, paina tykkäystä, jos tykkäsit videosta. Me nähdään taas. Moi moi!